Me lähdetään nyt vaellusreissuun. Lähdetään nyt vaellusreissuun. Mennään. Tervetuloa uusimman videon pariin. Tällä kertaa retkeillä. Aha, sieltä tippui jo puolet sun rinkasta. Riisikakut tippuu vapa rinkasta. Mä fiksaan kohta ne. Me ollaan tultu tällä kertaa Muotkatunturin erämaahan, jossa mä retkeilin lapsena aina mun iskän kanssa ja meidän yksien perheystävien Ville ja Kaijan kanssa. Ja tää on nyt eka kerta, kun mä tuon tänne mun oman perheen ja tuntuu aika nostalgiselta, hienolta, tosi hyvä fiilis. Ja me tehdään semmonen 3 päivän reissu, pari yötä tuolla reissussa ja 3 päivää ja tehdään semmonen tukileiri, basecampi, johon me laitetaan teltta ja sitten siitä ryhdytään tekemään päiväretkiä. Tervetuloa meidän matkaan ja mun nimi on äidin puheenvuoro Inari ja meidän perhe seikkailee näillä videoilla. Asutaan Lapissa, ollaan muutettu tänne 2 vuotta sitten Helsingistä ja oot uusi tai vanha katsoja, niin tervetuloa mukaan videon pariin ja muista myös tilata kanava. Tapahtuu tästä alareunasta eikä maksa yhtään mitään. Onkohan jossain täällä sun lapsuuden jalanjälki? Mun lapsuuden jalanjälki? Voi olla kulta. Ne on kyllä ehkä huuhtoutunut pois. Mutta ne on vielä olemassa. Esimerkiksi minun jälki jää hiekan alle. Ei huuhtoudu pois. Kilometri. Ei ihan vielä. Kuinka monta kilometriä tämä on? Tämä meidän retki tänään niin. Oli. 4. Eli vielä tämän kilometrin jälkeen 3 kilometriä. Kyllä, hyvä. Just näin. Ja sitten ollaan perillä. Sitten kun kaikki kilometrit ovat menneet. Sitten me ollaan meidän telttapaikalla. Me mennään nyt myös ihan siis aivan täysin todellakin mun lapsuuden jalanjälkiä, niin kuin Lusi kysyi, että onkohan tässä mun lapsuuden jalanjälkiä. Mennään siis aivan samaa tätä reittiä, mitä mä oon mennyt niin monta kertaa mun isän kanssa. Ja varmasti tämän. Viimeisen kerran mä olin, olikohan se 14 vai 15 vuotta, kun mä täytin, niin just tällä juhannuksena kesävaelluksella isän kanssa. Sitten ne vaan jäi ne vaellukset. Ja miksi me tultiin just tänne oli se, että meidän perheystävillä oli joku suhde just tänne. Mä en muista mikä se on, mutta nyt ne myöhemmin on rakentanut tänne ite mökin. Mutta sen takia me tultiin nimenomaan just tänne. Keskeltä vaan kestäillään. Te olette paljon toivonut sellaista pakkausvideota. Nyt mä näette sen, mitä meillä on mukana. Niin, voin tehdä joskus sellaisen. Mut meillä on periaatteet, niinku Lucia kantaa vaan oman makupussinsa esimerkiksi. Ronja kantaa oman makupussinsa. Ja sitten sillä on 2 makualusta. Mut jotain pitää kantaa kuitenkin aina. Onks meillä tauko? On. Näksä?
Me ollaan saavuttu nyt meidän ensimmäiselle leiripaikalle. Tai siis itse asiassa meidän leiripaikalle. Tähän me tullaan pistämään meidän teltta. Tässä on vanha nuotiopaikkakin. Ja tää on ihan puron vieressä. Ja siis mä en voi tajuta, että mä oikeesti löysin tän paikan, kun tää on siis se sama paikka, missä me ollaan lapsuudessakin joskus syövytty. Mä muistan, että se oli maamerkkinä tommonen vanha mänty toisella puolella tuota tunturia, minkä kohdalla tää on täällä puron varressa tää leiripaikka. Ja täällä me ollaan. Ihan sairaan. Tää on semmonen Timulle ominaisin ympäristö. Lappi ja luonto. Paistellaan lettuja iltapalaksi. Yeah. Ja Roni opettelee suunnistamaan. Tuolla on etelä, tuolla on pohjoinen, tuolla on itä ja tuolla on... Mikä se on? Länsi. Länsi, mä oon. Neljä. Näkyykö sieltä kauas? Oota hetki! Tiedättekö mikä on niin ihmeellistä? Että jotkut asiat ei muutu ollenkaan. Siis tää paikka on ihan samanlainen kuin mun muistoissa 30 vuotta sitten, kun mä olin lapsi ja mä kävin täällä. Nyt mä oon täällä omien lasten kanssa. Onks kiva olla täällä? Joo! Mä teen kakun. Mä teet samman kakun. Tää on siis... Kaikki tuntuu ja näyttää samanlaiselta. Onneksi jotkut asiat pysyy saman. Missä? Puttuu vielä jotain. Ihana salaattikulta. Ja tällainen. Tällainen. Ja... Jee! Me mennään kattoo lunta. Me saatiin Lucian kanssa idea, että me lähdetään vielä viettämään yötöntä yötä tonne Tunturilaelle. Eli mennään tonne, missä on lunta, Katsavarrin huipulle ja tää on meidän retki. Roni ei enää jaksanut lähteä, se oli sen verran väsynyt ja Roni ja papa jäi pelaa korttia telttaa ja me lähdettiin Pimu, Lucia ja minä matkaan. Tää on meidän Pimujen retki. Totta! Paras Pimujen retki! Noniin. Siis kello on nyt jotain, paljonkohan kello on, katsotaan paljon kello. Jotain. Kello on 10 illalla ja ihan valosa. Ja siis sekin on hauska, että just silloin kun mä olin viimeksi mun isän kanssa täällä 14-vuotiaana juhannuksena, eli kuinka paljon siitä olisi, mä oon nyt sen 40, niin 14 vuotta, siitä on 26 vuotta, niin silloin me mentiin kans keskellä yötä tunturiin. Vau, miten upean näköistä. Ihanan näköinen. Jatketaanko matkaa? Mitä? Jatketaanko matkaa? No. Noni. Siis wow, kannattaa uskoa lapsensa idea. Se on mielettömän näköistä täällä. Siis ihanaa. Mä oon niin onnen, että mä voin tulla tänne Lucian kanssa. Ja ylipäätänsä meidän perheen kanssa. Mä oon niin kiitollinen. Voi vitsit. Elämä on kyllä niin ihanaa.
Kaikki on niin hyvin nyt just. Näkyykö se jo? Umiukkalunta! Onko? Oletko onnellinen? Joo. Kumpikohan onnellisempi, sinä vai Pimu? Ehkä Pimu. Tai olisinko minä, kun näen tällaiset maisemat. Siis tää on niin, en näitä mittasuhteita saa mitenkään tähän kameralle. Tää on käsittämättömän kaunista. Mä oon niin onnellinen, että sä haluaisit lähteä tänne kulta. Hei! Tää on mun paras juttu, että mä näen lunta. Mä ensiksi luulin, että toi on pelkkää muovia. Mut sit mä arvasin, että lunta. Muovia? No onneksi ei oo muovia. Onno. Näet sä tuolla yhden toisenkin tunturin päällä on vielä lunta? Nyt me mennään nukkumaan. Hyvää yötä, jatketaan huomenna. Moikka. Huomenta. Kylläpä nukutti hyvin. Niin kuin oikein sillain, niin kuin todella hyvin. Varmaan paras telttayö, mitä mä oon nukkunut. Nyt mä ajattelin mennä uimaan tänne puroon. Laitetaan Feelian riisipuuroa aamupalaksi. Tää on tosi helppo, kun tää on valmista. Tää pitää vaan lämmittää. Ei mitään muuta. Nyt me ollaan pakattu meidän leiri sen verran, että me voidaan lähteä päiväretkelle tonne Kielajoelle. Ja tästä on semmonen 5 kilometriä sinne, eli mennään edes takas 10 kilometriä. Meillä on täällä repussa mukana lounastarpeet ja eiköhän lähdetä matkaa. On vähän tämmönen vaihteleva sää. Minkä ihmisiä nämä koivut. Tämä on vaivaiskoivu, tämä pieni. Ja sitten yes. Tunturikoivu. Ja sitten on vielä mitä marjoja. Niin, me opittiin se juolukka. Näetkö se? Juolukka on tämä. Ja mustikka. Toi variksimarja on tässä. Ja mustikka. Tässä ei tarvitse mustikkaa nyt ollakaan. Mä näin sen äsken. Tässä? Tässä. Mustikka. Ja puolukka on tässä. Tällöin. Niin, ajattele miten monta marjaa sä tunnet. Vähän johonkin. Missä meillä on nyt? Nyt tossa. Eikä tuolla vähän tuollainen. Mennään tässä tonne. Mutta on tunturi yli tonne. Joo, mutta se tunturi pitää olla. Onko se suoraan eessä se tunturi? Tuossa on iso suo. Joo. Emme tuosta voida mennä, vaan nyt meidän pitää mennä tästä alas ja tuosta ylös.
Niin, tässäkin on vähän märkäkin. Niin, mutta toi on paljon pienempi kuin toi. No, toi suo on tosi iso. Tästä eteenpäin ei me enää mitään tietä, joten täytyy pysyä hyvin kartalla ja suunnistaa, minne suuntaan mennään. Löydetään lopulta Kielajoelle. Meidän olisi pitänyt mennä tämän puron yli, mutta nyt tuli niin monta mielipidettä vastaan, että ne ei suostu menemään, niin me nyt padotaan sitten takaisinpäin. Tämä oli kieltämättä aika kova virtaava ja Fimunkin oli hankala mennä siitä, se meinasi lähteä sen puron vietäväksi. Päätettiin, että pidetään nyt leiri tässä, eikä pidetäkään sitä siellä, mihin me oltiin alun perin suunniteltu Kielajoelle, koska siitä olisi ollut sitten vielä uudestaan tuon saman puron ylitys toisen kerran. Tämä on oikein hyvä leiripaikka ja tästä lähdetään takaisinpäin. Me ollaan nyt tultu jo 4 kilsaa, niin tästä tulee kuitenkin 8 kilometrin päivä. Se on aika pitkä. Äiti, 4 kilsaa. Me käytiin saman pituinen eilen, mutta tämä tuntuu 100 kilometriä pidemmän. Koska tämä on erilainen maasto. Tämä on paljon vaikeampi maasto. Äiti, nyt meillä tulee varmasti hauska kotimatka kaikkien iloisella mielellä. Ja syönyt. Mulla oli kamala nälkä, kun me... Mulla oli kaaaaiii! Me voidaan laulaa un bombero. No titititirero. Un titititirero. Que iba por la vía. Que iba por la vía. Comprando chucherías. Comprando chucherías. Sitten vaan takaisinpäin. Yle alamäkeä kivikkoa. Niin... Tää kestää vähän kauemmin kuin normaalit 4 kilsaa. Eli meillä tuli 3 tuntia tänne suuntaan, niin varmaan 3 tuntia takaisinpäinkin. Pimu herkkupussi hupenee uhkaavasti. Mitäs me sitten tehdään, lusikka? Syödään lisää karkkia kotaa. Jaksetaanko me näiden voimalla kävellä kotiin? Ei. Mumma! Täti! Tää Ritva! Tää päivä on nyt ohi, se näkyy Pimussa, että sekin on sammunut jo. Olis kiva päivä. Oli. Meidän tytöllä on uudet muuten makuupussit, tämmöset Jack Wolfskinin kesämakuupussit. Ainut virhe, minkä mä tein näitä tilatessa, oli se, että mä otin vahingossa siis sellaiset makupussit, jotka menee vaan 140 senttiin. Eli Ronjalle tää on jo vähän pieni, missä se lukee tuolla. Mutta Lucialle tää on ihan täydellinen. Huomenta. Tänään on meidän viimeinen aamu täällä erämaassa ja aivan ihana ilma. Me käytiin Lucian kanssa jo purossa vähän kahlaamassa. Ja nyt ruvetaan laittaa munia ja pekonia, koska on viimeisen aamun kunniaksi. Ja täytyy sanoa, että telttaan tuli yön aikana aivan sairaan kuuma, koska täällä paistaa toi aurinko yölläkin. Siis aamulla oli kuin sauna, siis aivan hiestämärkä. Ja illalla taas oli tosi kylmä tai semmoinen viileä. Niin se on tän niinku teltan huono puoli kesällä. Et sit kun paistaa aurinko ja varsinkin täällä Lapissa kun paistaa yötä päivää, niin on tosiaan todella kuuma. Nimi on Jack Wolfskin Lighthouse 3RT. Tässä on siis ensiksi tämmönen niin kuin välitila, johon saa rinkat laitettua sadesuojaan, joka on tosi hyvä juttu. Ja sitten tää teltta näyttää tältä sisältäpäin. Ja me nukutaan tosiaan niin kuin näin päin. Vaikka tää olisi varmaan tarkoitettu kolmelle sillä, että nukuttaisi tällain pystypäittäin. Mikä on tän teltan hyvä puoli, että täällä on hyvät tuuletusaukot sekä tuolla alhaalla että täällä ylhäällä. Että sit myös tän ovenkin saa sillä, että tässä on tää hyttysverkko pelkästään. Ja sit tuolla on kivat taskut ja... Meillä on myös tästä teltasta semmonen pienempi versio, tai siis tätä samaa kangasta. Semmonen 2 hengen teltta, joka on sitten paljon kevyempi vielä tästä. Mun mielestä tää painoisiko joku 3 kiloa. Mutta tää on oikein hyvä tällai perhevaellukselle.
Ja ollaan nukuttu tosi kovissakin rankkasateissa. Ja kun tässä on tässä teltassa niin kuin tämmöistä kaksi osaa, eli on tää sisäteltta ja ulkoteltta, niin ei ole koskaan tullut vesi läpi missään olosuhteissa. Tänään me ajateltiin vielä kaikki yhdessä kivetä tonne Kaczkavaarin huipulle. Kaczkavaarin huipulle. Ja nyt pakataan kaikki kamat valmiiksi, viedään ne tohon polun varteen ja sit kiivetään ja sit tullaan takaspäin. Simul kuola vaan valuu, kun se on tullut tän pekonin haju. Niin tuoksussa. Niin, pekonin tuoksussa. Se oli meidän pikku pyyhe. Ah, tuolla puu. Annan nää kaikki Pimulle. Tulta. Tää on parasta puuroa ikinä. Se maistuu hyvälle täällä retkellä. Mm-hmm. Pienet letut. Mites kaikkea meillä on ollut tää ruokana, kerroppas Lusi? Maissia. Mm-hmm. Ja hodareita. Mm-hmm. Ja lettuja. Mm-hmm. Ja pinaattilettuja. Ja puuroa. Ja pekonia ja munaa. Nam. Ja leipää. Nam. Ei meillä kauheasti mitään muuta. Nakkikeittoa. Nakkikeittoa. Lohikeittoa. Lohikeittoa. Makkaraa. Ei meillä muuta ollut. Siinä on aika paljon. Tämä oli aika hyvä tapa, että tekee tämmöisen yöleirin, mistä tekee sitten näitä päivävaelluksia. Niin, tämä vaatii tietenkin sellaisen paikan tälle yöleirille, että siitä on kiva sitten tehdä retkiä. Mutta täällä Muotkatuntureilla oikeastaan missä tahansa on sellaista. Ja mä en osaa muista paikoista täällä sanoa, kun mä en ole muualla vaeltanut, kun vaan näillä tuntureilla just täällä Kaamos mukaan lähettyville. Mutta tämähän on tosi iso erämaa, että täällä on vaikka mitä. En tiedä kuuletteko mitään, mutta täällä me ollaan. Wow! Eikö se ole aika mielettömät maisematkulta? Ihan mahtavat. Kannattiko kiivetä? Siis kattokaa nyt, täällä on niin kaunista. Mä en yhtään ihmettele, että mä oon lapsena rakastunut näihin huudeihin. Ja mä toivon, että se sama rakkaus on tarttunut ainakin joihinkin meidän perheestä tällä reissulla. Siis tää on jotain niin sanon kovaamattoman kaunista. Ja siis tästä tulee semmonen olo, kun ois vapaa lintunen maailmassa, kun katsoo näitä tuntureita, jotka jatkuu silmän kantamattomiin. Sama fiilis kuin meren rannalla, kun katsoo horisonttia. Samanlainen rauhan tunne laskeutuu täällä tunturissa. Mä oon niin onnellinen, että mä sain tuotua mun perheen tänne. Kiitos, kun tekin olitte meidän matkalla mukana ja nähdään taas ensi videolla. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita ihmeessä peukku videolla ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy tilaamassa, se ei maksa yhtään mitään. Terveisiä tunturista! Nähdään taas seuraavalla videolla. Muistakaa retkeillä! Moikka!